kääriä. Aika monen vuosi takana. Miten sä itse kiteyttäisit kuluneen vuoden? Oi, aina yhtä vaikeaa. On tosi paljon sanoja, mitä tähän voisi. Mun mielestä ehkä ei ole yhtä tiettyä sanaa. Et mun mielestä ehkä tulee tosi monesta sanasta ja ne lyödään yhteen ja siitä tulee semmoinen tietynlainen sekasorto. Niin mä sanoisin näin. Mikä sulla oli tämän vuoden aikana se vau-hetki, että nyt tämä kaikki tapahtuu? Vau-hetki. Kyllähän se varmaan tietyllä tapaa, sit kun kesällä alkoi keikat ja muut, niin kyllä se varmaan oli, tai kesän rundi, niin ehkä silloin jotenkin tuli sitten, että okei, nyt mennään sitten ja tahti oli kova. Ja ehkä silloin tajusi, että nyt oli tässä niin sanotusti, että nyt on saumat vaikka mihin. Tuossa Euroviisus, jos palataan siihen, niin hienosti kakkossia vähän edelleen vissiin kaihertaa. Loreen silloin voitti ja nyt tässä vuoden artistiskaba, niin siinä on niin kuin esimerkiksi BEM, kuten sä sanoit, niin vai aiotko sä nyt hänet voittaa, ettei taas jää kakkoseksi? Kyllä en mä sille sitä tuu antamaan, että se on mun palkinto ja mä menen vaikka repi se olohuoneesta sitten siltä. Ei vain eskaan, että kuka sen tahansa voittikaan, niin kaikki on sen ansainnut. Mä oon käsisydämeen sitä mieltä, että loppupeleissä niin kuin kaikki me ollaan voittajia ja kaikki me saadaan tällä hetkellä tehdä sitä, mitä me halutaan, niin mun mielestä se on niin kuin tärkein asia. Niin miltä nämä Emma-ehdokkuudet tuntuu ja kuinka makeet se olisi sitten voittaa? No totta kai, siis enhän mä sitä kiellä, ettenkö mä haluaisi voittaa, sen takia mä astelen sinne ja koitan toivoa vaan, että joku parkinto osuu kohdalle, ettei tyhjin käsin tarvi lähteä, mutta totta kaihan se kiteyttää tämän vuoden, kiteyttää koko 8 vuotta, mitä on mun saa tehty, niin on se ihan makea juttu toisaalta, että kun on ollut juttuja, että kaikilla ehkä usko on ollut tähän oma niin kuin meikäläisen tekemiseen tai muuhun, että nyt ne huutelijat voi pitää suunsa kiinni niin sanotusti ja katsella telkkarisohvalta, kun meikä hakee pystit. Tuossa oli Linnan juhlat, niin kuinka monta selfietä sun kanssa otettiin ja montako selfietä sä itse pyysit? Mä pyysin ainoastaan yhden ja varmaan tiedät kenen kanssa, Jarin kanssa. Ja se oli mun todennäköisesti tämän vuoden ensimmäinen selfie. Joku voi sanoa sitten tulla sanomaan, jos on väärässä, mutta ensimmäinen selfie, että pyysin. Ja Jari on ainut ja mä pidän sen myös siinä. Mutta tuli aika monta. Tuli aika monta, että veikkaan, että ei ehkä ihan 1000, mutta kyllä ollaan niin kuin jossain siellä nurkilla, veikkaisin. Suht monta kuitenkin. No, muutama niitä tuli. Miten jatkot sujuu sitten kämpissä? Ei siinä. Meitä oli hyvä porukka ja oli kiva päästä tutustumaan myös niin kuin muihin artisteihin ja tekijöihin ja ihmisiin niin sanotusti. Niin, oikein rauhallisissa merkeissä. Toki yhden pikkutunneille se meni ja aamulla sitten kiltisti yksi hotellille. Tapasitko entistä pääministeri Sanna Marinia siellä? Kyllä mä tapasin. Me ei keretty hirveästi Sannan kanssa siinä vaihtaa kuulumisia, kun oli niin paljon ihmisiä, mutta käteltiin ja morjestettiin. Tuossa joulukohta tulossa ja ymmärtääkseni kääriä tykkää aika paljon joulusta ja klökistä, niin mitkä muut jouluherkut on sellaisia, jotka uppoo? Onko se esimerkiksi vihreät kuulot vai onko vihreän väri semmoinen? Tuo ei varmaan. No siis mähän tykkään siis Grinch ja hän on vihreä, niin hän sitä mä rakastan. Eli vihreän väri ei ole mulle yökötys vieläkään. Onko sun Grinch joulupöydässä siis? Ehdottomasti. En tiedä millä tavalla se on siinä pöydällä, mutta se tulee ainakin katsottua se elokuva. Ja siis maksalaatikko. Se on meikä, mistä mä saan paljon sanomista kaveripiirissä, että se ei kuulu jouluun, mutta kyllä se kuuluu. Ainakin mun jouluun. Onko se rusinoilla vai ilman? Ilman. Ja puolukkahillo. Ai että. Siitä on niin kuin kääriä joulut. Jos se on maksalaatikko, ei ole joulu, eli se vaatii sen. Toi Juha Mieto aina selittää, kuinka paljon se vetää mämmiä tai jotain joulutorttuja, niin onko sullakin jotain niin kuin tiettyä määrää, että sä vedät tyyli kilo maksalaatikkoa tai jotain? No mä en ole ehkä niin konkari kuin Mieto, mutta kyllä mä sitä paljon vedän, että oma äiti aina, jos mennään sukulaisille tai muille, niin vartavasti se aina ostaa mulle sitä. Et kyllä sitä joku muukin ehkä syö välillä, mutta kyllä se on yleensä minä sitten, joka tyhjentää sen laatikon. Hei, musiikissa sen verran, kuinka paljon näitä biisien julkaisuja mietitään, että niin kuin Emma Gaalaa silmällä pitää, että laskitte sitä jossain vaiheessa, että 3 biisiä pitää olla julkaistu, että päästään ehdolle, vai mietitäänkö näitä asioita ollenkaan? No totta kai ihan silleen, että jos miettii vaikka tätä vuotta esimerkiksi, niin tämä oli niin kuin sauma iskee, niin totta kai mietittiin, mutta oli myös silleen, että
että haluttiin pelaa fiksusti, ettei myöskään niin kuin hätiköidä ja vaan pistää jotain biisiä pihalle sen takia, että saadaan jotain, vaan kyllä mä oon niin kuin aina kaikki halutaan tehdä kunnolla, mutta oli se takaraivos kyllä. Miltä sitten ensi vuosi näyttää? No toivotaan, että näyttää hyvältä, että tuota, albumia tehdään, toivotaan, että se tulee ensi vuonna, kyllä se tulee siis ensi vuonna, että tuota, paljon hommia tässä vielä on tehtävää, niin tuota, odotan kyllä sitä, että saadaan pistää uutta albumia pihalle ja saada ihmisille uutta musaa, että se on kyllä, sitä mä ootan. Koetko olevassa keikkotauon tarpeessa vai tuota noin, niin minkä takia otit tauon? No kyllä mä koen. Ehkä siinä on niin kuin pari pointtia. Totta kai siinä on niin kuin oma hyvinvointi ja mielenterveys. Ja siinä on myös se, että ei kuluta sitä hommaa puhki. Et kyllä jos miettii tätä vuotta, niin on tässä niin kuin jengi päässyt näkemään tämän homman. Niin hyvä antaa ihmisten vähän myös levätä, että tota niin kasvaa se into toivottavasti tulla katsoa sitten, kun touko-kesäkuussa aloitetaan sitten rundaaminen taas, niin että heillä olisi intoa tulla katsomaan sitä. Ja pakko johonkin väliin on laittaa aikaa, että kerkeä tehdä oikeasti niin kuin levyä, että se on yllättävän haastavaa, sit kun vetäset sen 4 keikkaa tota, viikkoa ja paljon muuta teet sen ohella, niin missä sä teet? Toki busseihin ja muihin voi rakentaa studion, niin tota, katsotaan niitä ehkä sitten ensi vuonna, mutta tota, tällä hetkellä on tämmöinen tilanne ja tota, koitetaan vaan saada se levy valmiiksi. Minkälaista tota noin, kääriä nähdään ensi kesän keikoilla? Onko se vanha tuttu kääriä vai onko jotain uuttakin tulossa? No mä uskon, että tullaan niin kuin näkee vanha tuttu, että eihän mä tästä muuksi muutu. Että, mutta totta kai, niin jos miettii show-elementtejä ja muita, mitä kaikkea voidaan rakentaa sinne, niin aivan varmasti tullaan, niin kuin, ei anneta samaa showta, mutta kyllä siellä sama ukko tulee olemaan. Toki se, että mitkä mun varusteet ja asusteet on sitten ja hiukset ja muut, mutta se, että se niin kuin sisällä oleva tyyppi on sama. Sulla on aika intohimoisia faneja, näin on ymmärtänyt ja huomannut, niin onko tullut mitään ylilyöntejä fanien osalta? No, tuntuisi pahalta sanoa silleen ylilyöntiä, koska nehän on vaan nimenomaan innoissaan siitä hommasta ja siitä pitää olla kiitollinen, että ylipäätänsä on faneja, jotka jaksaa niin kuin käydä keikoilla ja muuta, mutta kyllähän sitä totta kai niin kuin välillä niin kuin mietityttää tai huolettaa jopa, että siellä talvipakkasessa tota, odotellaan meikäläistä 10 tuntia, niin lähinnä välillä on myös pieni huoli. Et ei ehkä niin kuin ajattele ylilyöntinä, vaan ehkä semmoisen pienen huolena, että toivottavasti siellä ei satu mitään, kun odotellaan. Ja toivottavasti ne niin kuin myös kerkee opiskella tai käydä töissä ja tehdä muitakin asioita. Mä oon nähnyt jotain TikTok-pätkiä, että kun sun keikalla on jotain ikävää tapahtunut, siellä on jotain tuuppimista ollut tai tämmöistä, niin sä oot aika hyvin puuttunut siihen, niin sulla on kuitenkin auktoriteetti ilmeisesti myös aika paljon. No joo, kiva kuulla, jos näin on. Ja toisaalta niin kun mä koen sen, että mä oon myös vastuussa siinä, että jengi on tullut kattoon mua, maksanut liput siitä, niin mä koen tiettyä velvollisuutta myös pitää huolen, että mitä mä parhaani pystyn antaa, että täällä käyttäydytään ja ollaan kunnolla. Toki siellä on turvatyypit, sit, jotka hoitaa sitten, jos tarvii niin kun heittää jotain pihalle, että minä harvemmin ketä sieltä pihalle heitän, niin tota, kyllä mun mielestä niin kun perusjärjen käyttö ja käyttäytyminen niin kuuluu kaikille keikoille, ei vaan mun keikoille, vaan se on kaikille keikoille, niin että annetaan kaikille rauha kattoa. Saa pitää hauskaa ja riahaantua, mutta mitään ilkivaltaista tuommoista, niin mä en siedä. Mitä sä toivot joulupukilta? Mä toivon joulupukilta rauhaa. Se on se. Ihan hyvä toive. Hei, kiitoksia sulle. Kiitos. Kääriä, ihana saada sut Seiskan haastatteluun. Sun Bolerosta tuli sellainen tavaramerkki vuoden mittaan, niin onko sulla niitä yksi vai useampi? Mulla on ollut yhteensä 3 Boleroa, mutta tällä hetkellä Ylellä on yksi niistä ja mulla on 2 jäljellä. Ja tää yksi meni hukkaankin jossain vaiheessa, niin onko muut pysynyt sitten tallella vai? No muut on pysynyt tallella, että tota, oikeastaan yksi alkuperäinen vietiin meidän Kääriä Airbnb-asuntoon, että se on siellä. Toivotaan, että kukaan ei varasta sitä sieltä. Sun keikoilla hiki virtaa, niin haiseeko ne pahalta? Kuinka usein ne pitää pestä? Haisee todella pahalta. Ei pysty käsittämään. Ne pitäis usein pestä, mut ei kerke. Voiko heittää pesukoneeseen himassa vai täytyykö viedä pesulaa? Kyllä ne pesulaa täytyy viedä. Ja tota, pidätkö sä tämän vihreän värin vai ootko suunnitellut jossain kohtaa vaihtaa kenties johonkin muuhun? Esimerkiksi siinä yhdessä mainoksessa sulla on pinkki, niin pidätkö tämän vihreän värin sun värinä vai? No, sanotaanko, että tämä vuosi on ollut aika vihreä ja tota, katsotaan mitä ensi vuosi tuo tullessa. Et vielä on tosi kesken meidän niin kuin mietinnät siitä, että mikä on ensi vuoden meikän väri tai värit. Se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi. Kiitos paljon ja onnea Emma ehdokuksesta. Kiitos paljon. Kukaan ei kuulu joukkoon.
Roudari tuli. Tällainen kulkukoira tuolta kai poimittiin sen mukaan. Äsken testattiin vähän hänen taitoja ja skillsit oli kohillaan. Niin hän toimi vielä. Kertoi manageri ja saksofonisti ja kaikkea muuta. Työharjoittelu. Okei, okay. Jes hei. Tervetuloa Portion Boys ja Kääriä tähän Xamkin haastatteluun. Kiitos. Eli siis Portion Boys. Niin, Portion Boys. Joo, se on meidän bändin nimi. Me käärittiin hihat tämän kunniaksi. Aivan mahtavaa. Hei, mitkä fiilikset teillä on ehdokkuuksista? Sitten tämä jo saada vähän erikseen kumminkin, kun Kääriäkin on omat ehdokkuudet kumminkin. Ottakaa te eka. Mä oon super, super. Hyvä fiilis. Me ollaan on. Ihan super fiiliksissä siitä, fiilis. Että me ollaan vuoden yhteen ehdokas tänä vuonna. Ja todellakin tehdään asioita vähän eri tyylillä kuin monet muut yhteen. Mutta kyllä. Nyt sitten ollaan ansaitusti tässä mukana. Hieno fiilis. Niin. Ja onneksi olkoon teille. Kiitos, että aloin. Ihan hyvä juttuhan toi oli. Niin. Monta tossa sulla oli? Neljä oli. Vähän jäi piippuun vielä, mutta ensi vuonna. Saitko vuoden yhteydessä? Ei. No nyt, sen takia mä oon tässä. Se kun saadaan vielä, niin sit ollaan niinku... Sitten ollaan saavutettu se juttu. Joo, juuri näin. Jes, hei. Sitten ihan suosikki kappale omasta tuotannosta. Ja edelleen Kääriä et kuulu ihan vielä Portion Boysiin tässä vaiheessa. Mikä sun lemppari on? Niin, meidän fanilta kysyttiin joskus, että mikä sun meidän lempparibiisi on, niin se vasta cha-cha-cha. Te ette välttämättä halua tietää, mikä on mun mielestä teidän lempparibiisi. Totta kai me aloitan. Se menee sinne. Pokemon biisi oli itse asiassa yksi mun vuoden, ei tänä vuonna, mutta yhden vuoden kuunnelluin biisi. Oho! Täytyy ottaa kiitos, varsinkin nyt kun hän on messissä. Se on huikea biisi. Siis mä haluaisin vaan, että soitatte sen joskus. Mennäänkö sieltä päin? Sanokaa suosikin. Omasta tuotannosta. Joo, tai Kääriän vaikkapa. Tehän nyt sit lees. Sä et muistatko yhden? Ei, kun mä rakastan sitä Mic-Mac-biisiä. Mic-Mac. Ja sitten meidän tuotannosta mä sanoisin, että... Mun tekis mieli sanoa huuleen, mutta kun se ei yhtään niinku... Sano huuleen. Hyvä, huuleen. Mä sanon samaa taivasta katsoa. Joo. Kyläbaari ja Mic-Mac on kyllä kova ja siis It's Crazy, It's Party. I like it. Kyllä. Mä olen like kolme, kun yhtä kysyttiin. No, meni. Onneksi Tiina sanoi huuleen, koska on mun yksi supersuosikku, mutta mä vastaan Poco Loco. Se on, ja se sitten, on hyvä. Ja sitten koko Kääriän tuotanto. Oi, ihanaa. Kosketti sydäntäni. Kiitos. Mun lemppari on Seksi Seinäjoella uudelta levyltä. Mäkin tykkäsin. Niin ja se biisikin on ihan hyvä. Sitä mä tarkoitin. Tehän sä kysyit. Hei, kiitos teille paljon. Kiitos. Jaante. Tuli hyvä silleen Jaante. Pahoin. Hämmättiin 2020. Missähän me oltiin? Seinäjoella? Tai jossain. Me oltiin molemmat silleen aika uusia. Ja sit se eskaloituu. Sitten joskus Kääriä häiriköi jotain mun Tikkurila-festivaali keikkaa eturivissä. Se oli ihan kammottavaa. Sitten se oli ihanaa, että sit tuli tää UMK-juttu. Mä vielä tsemppasin hän päivää ennen kuin se biisi julkaistiin, mutta sulla ei ole mitään hätää. Et muista, että ketään ei kiinnosta sinä. Sulla ei ole mitään väliä. Jos sä floppaat, nobody cares. Mutta sitten jos sulla menee hyvin, niin siis toi on paras asetelma olla alta vastaan. Ja sitten siinä kävi miten kävi ja nyt sitten tämä on eskaloitunut tämä meidän ystävyys ihan yhtä isosti kuin Kääriän ura. Olisiko se ollut monia, nyt en muista monta vuotta sitten, mutta on sitten monta vuotta aikaa, joku 6 vuotta aikaa, ellen ihan valehtele, tavattiin, oliko se Rytmikorjaamolla tuolla Seinäjoella, siellä oli meillä keikka ja hänellä oli kans siellä keikka ja siellä sitten tavattiin ja ruvettiin sitten. En mä eka edes tiennyt, kuka hän oli, mutta hän ties muut. Niin siitä se oikeastaan se lähti se juttu sitten. Sitten se alkoi semmoiseen ja alettiin heittää herjaa toisillemme ja muuta. Ja siitä asti ollaan käyttäydytty niin kuin ollaan käyttäydytty. Ja meillä on ollut mun mielestä hyvät välit. Kuinka läheisiä ystäviä te olette?
No eihän me päivittäin tietenkään olla tekemissä. Ei me molempien varmaan mielenterveys kärsisi siitä hommasta, että pakko pitää joku hajurako niin kuin molempiin. Että kyllä totta kai, niin kuin, jos olisi aikaa ja muuta, niin miksei enemmänkin niin kuin, tulisi nähtyä, mutta molemmat on kiireisiä ja hänelläkin on varmasti parempi kavereita kuin minä, niin ihan yhä ymmärrettävästi syystä ei hirveästi nähdä. Oi, mitähän mä kehtaisin vetää? Miten se on aina? Miten Kääri on aina? Tästä joku pahoittaa vielä mielessä. En mä pysty hakemaan mitään hyvää. Tenkä, onks Käärille tehty tää sama? On. Mitähän se oli? Ai. Missä on Kääriä? Missä on Kääriä? Ai, se on Linnan juhlissa. Ihan sama. Näin. It's crazy, it's babe. En mä tiedä, oliko se babe. Se oli joku kuuma pois. Hei vaan kaikki, se on Kääriä, terve. Tosiaan ollut aika kiireinen vuosi, mutta meikäläinen on niin sanotusti vielä hengissä. Vähän tullut ryppyjä ja harmaita hiuksia, mutta on mukavaa, saatiin pari Emmaa ehdokkuuttakin. Niitä oli jotain muutamia siellä, joten jos tulet joskus paikalle katsomaan myös tätä kyseistä gaalaa, niin toivon, että hurrat meikäläistä. Jos et hurraa, niin sekin on ihan fine. Ja hyvää jouluodotusta sinne kaikille. Love you!